No niin, hyvä. Itsenäisyyspäivä, eli itsepäisyyspäivää tässä. Ja mun on tämmönen hattu päässä Suomen kunniaksi. Eli Suomella on nyt Suomi itsenäisyyspäivä tänään. Ja sen mukaista pitää ollakin. Ja tässä parvekkeella sitä... Tässä sitä parvekkeella sitten ollaan, eli tästä tää lähtee tää itsenäisyyspäivän vietto, ja täällä joku 600 pakkasta, sopiva pakkane, just sopivaa hyvä. Joo, eli tulin tähän partsille tekemään tän joulukalenteriluukku avaamisen samalla tähän sitten, että samalla tätä sitten joulukalenteriluukkua avataan tässä, ja nyt se olisi jo 6. Se olisi nyt se itsenäisyyspäivä sitten tässä, eli tässä sitä joulukalenteriluukku avataan, niin mitä tulevat, mitä sieltä tulee numero 6. Luukku numero 6, mitä sieltä ikkunasta tulee. Mitä ikkunasta tulee, eli katsotaan mitä ikkunasta tulee sitten. Kun saadaan ikkuna auki. Mitä hittoa sitä ikkunasta tuli? Joo. Kyllä se on numero 6 siinä. Katsotaan nyt. Numero 6 on siinä. Ja se kuluu kun aukaista. Tommosta tuli sieltä 6 luukusta. Ihme kynttiläsysteemit. Tommosta sieltä sitten vaan tuli, en tiedä mitä toi olisi. Ei tullut Suomen lippua. Tuli semmonen sieltä luukusta numero 6. Joo. Tästä tää lähtee taas tää niin kuin tää itsenäisyyspäivä vietto tässä, ja perjantai menee nyt sitten ihan normaalisti, ja kaveri tulee viettää vähän pikkujoulusysteemiä. Ei vierelevä tähti, vaan yksi toinen kaveri. Vierelevä tähti ei kerkiä, että silloin muuta menoa vierelevä tähdellä, niin se ei kerkiä. Että me vietettiin jo sen kanssa jo pikkujoulupippalot tuossa aikaisemmin, mutta se ei kerkiä sitten. Joo, eli tässä sitten... Eli... mä voisin tähän videoon vielä sanoa, että mä en varmaan muista, mutta oon tainnut luvata, että jos haluatte, niin mä voin tehdä sen vastaa kysymyksiin video 2. Eli niin kun tähän videoon voi laittaa kysymyksiä, niin mä katson ne sitten jossain vaiheessa, mä voin tehdä siitä semmosen kakkososion sitten jossain vaiheessa. Eli tälle videolle voitte... Voi niitä, jos on jotain kysyttävää, niin alle on laittaa vaan kommentteihin, että mä sitten jossain vaiheessa sen päräytän sen 2. Tai yhtään en muista, mutta tai olisin jotain luvannut, mutta tässä nyt tulee sitten, että jos tähän kommenttia sitten vaan, niin mä lukasen jossain vaiheessa ja katsotaan, koska mä sen sitten polkasen sen. Niin, eli joo, ei tässä muuta kuin viettäkää rauhallinen itsenäisyyspäivä ja tämmöstä. Niin. Mä tässä touhuilen vähäsen ja painun suihkuun ja nautin tästä torstaipäivästä tässä. Ja valmistautuu sitten jo henkisesti huomista päivää ja muutenkin vähän katsoa, että paikat on siistinä huomista päivää varten. Niin. Joo, se olisi silti, eli... Hyvää itsenäisyyspäivää vaan kaikille tasapuolisesti näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.